Varovasti nyt, ettei polvet mene rikki. Nyt on jo vähän paha tilanne. Hukkuu, että tuntuu ufalta jaloissa. En tiedä, selviinkö tästä. Ihan kauheita. En tiedä. Kauheita noi FedExin lähetit, tiettekö? Kyllä mä ymmärrän, että nyt on koronatilanne. Suomen koronatilanne. Suomen koronatilanne. Tiettäkö Suomen koronatilanne, mutta soitti vaan yhden kerran ja sitten asiakas ei saatavilla. Eli jos sä missaat sen yhden ainoan puhelun, niin delivery ei tuu. Mä ymmärrän, että on Suomen koronatilanne, mutta ajatelkaa, että 2 puhelua ja se yhden kerran olisi retrynnyt vaikkapa 1,5 tunnin päästä, mutta ehkä niillä on ihan hirveä työtaakka. Pakko yrittää vaan ymmärtää. En saanut pakettia. Huomenna sit makaan. Mä makaan koko päivän potjolla ja odotan sitä pakettia. Mä varmistan itselleni rampautumisen tekemällä koronajumpan uuden tänään. Tämä on se koronajumppa, rakas ystäväni. Suomen koronatilanne. Mä varmistan tällä jumpalla sen, että mä olen täysin incapacitated huomenna. Mä makaan vaan patjalla ja tuijotan puhelintani. Että mä makaan koko päivän siinä patjalla ja katson, että ei varmasti missata. Ja sit mä en tiedä, mä joudun odottamaan noin vaikka 1,000 päivää sydän syrjällään pakettideliveryä, kun ei sitä tiedä, että tuleeko huomenna soittoretry vai ei. Niin kaikkein pahinta olisi, jos se tulisi tän treeni aikana, koska vasta 2 minuuttia mennyt ja 10 tähdätä. Suomen koronatilanne. Muistahan käyttää käsiä kanssa, koska huomenna maataan. Huomenna ei pysty tekemään yhtään mitään. Täytyy ottaa proteiiniseikki tämän jälkeen ja mennä patjalle makoilemaan. Tämä päivä on käytännössä ohi. Mulle jokaisella tasolla. Jännä, miten ne jalat tuntuu ihan kuolleilta. Mutta kyllä mä silti pystyn tekemään. Mä jossasin eilen Harjalla kanssa kaakelien välistä vessassa, niin siellä on kyllä paljon kaakeleita, minkä välistä voi synssätä, niin vessaan tuli suutta henki, suutta energiaa, kirkkautta vessaan, kun tuskin siellä on jynssätty kaakelien välistä 6 vuoteen, niin se jynssääminen voisi olla hyvä veto jossain vaiheessa. Suomen koronatilanne. Mä keskityn nyt kaikki energiani siihen, että mä en kato kelloa. Mä en kato mitään. Mä yritän vaan saada tämän videon tänään upattua, koska huomenna patjamasennus ja kännykän tuijotusneuroosipäivä, että jos sä missaat sen yhden puhelun, niin there goes your chance. Ei oo uutta maista enää. Joten huomenna maataan aivan helvetisti. Noin 18 huolestunutta tuntia ja painajaismaista paranoiaa luvassa huomiselle. Älä missään tapauksessa katso kelloa, se ei ole edennyt vasta kuin minuutin. Ja kymppiähän me tässä tavoitellaan tosiaan. Suomen koronatilanne. Hyvä on kyllä grippi nykyään. Siinä hommassa jaksetaan, en tiedä jaksetaanko loppuun asti, mutta kyllä on nykyään tosi hyvä meininki ja tekemisen meininki tässä treenilaitteessa. Nyt kun saisi vielä herkuttelun lopetettua, niin ruvettaisiin olemaan tietyissä sfääreissä tämän kuntoilumeiningin kanssa. 30 kertaa siihen meni. 30 koronajumppaa, että pystyi niinku tiettekö ruveta olemaan sinut tähän hommankaan. Ja yljäsote kengistä ja sitten lujaa vaan menoksi. Mistä ryhtiä taakkepäin. Tosi hyvä. Kohta mä lähden rääsyissä uppaamaan tän video. Se täytyy ensin vaan renderöidä.
kannan olla tarkkana, ettei pissata sitä puhelua. Pistän patjan tuohon lattialle ja tuijotan koko päivän kännykkään. Tänään on ollut niin aktiivinen päivä, että ihan hyvin voi maata vaikka 16-18 tuntia putkeen. Hyvä. Mä kato sitä kelloa ikinä, mä tiedän, että se on vasta 4 minuuttia. Painajaismaiset 4 minuuttia, koska kutonen, sä katoit sitä, hyi saatana. Älä kato enää. Menet vaan selkää taakke ja painut sun unelmiin. Ei oo kellon kattojia täällä. Vedetäänkö vipunastot sivuille? Vedetäänkö muuten? Vähänkö tulis paha loukkaantuminen, jos vetäis vipunastot sivuille? En taida vetää, saatana. Hyvä. Hyvä. Oikein hyvää tekemisen meininki. Tässä vaiheessa pitäisi nostaa vaikeustasoakin, mutta en tiedä nostetaanko ennemmin kuolee koronaan, saatana. Hyvä. Hyvä. Oikein hyvä. Hyvä. Pakko tauottaa vähän käsiä, koska tää on jo toinen koronajumppa tänään. Suomen koronatilanne. Suomen koronatilanne. En mä jaksa kauheasti tehdä mitään punttiliikkeitä. Mä en pysty haukkariin edes taiteilemaan täällä vasemmalla kädellä, kun se on vähän tuusan nuuskana. Se kyllä pää, niin ei sillä oikein pysty mitään tekemään. Hyödytön pieni paska. Hyvä. Oikein hyvä. Tämä nupeista kiinni noin. Pakko vähän tauottaa. Sitten taas uutta meininki. Uudella meiningillä eteenpäin. Pitää vielä siivota ja tiskata ja laittaa punkka itselleen, niin pääsee sitten nukkumaan. Kyllä mä tämän päivän sinnittelen ainakin 6-7 asti, mutta sitten on pakko mennä nukkumaan. Ja huomenna sitten huolestutaan koko päivän FedExin kanssa. Suomen koronatilanne. Suomen koronatilanne. Kohta 8 min. Hei, hyvä jätkät. Hyvä jätkät. Hyvä. Muista keskittyä siihen, että etusormi puristaa, nimetön puristaa, pikkurilli puristaa ja mikä keskisormi ja kaikki. Käy ne kaikki mielessä yksitellen läpi. Kyllä niiden kaikkien puristusvoima on suuta huomioida yksilöllisesti. Näin! Hei, purista! Yes. Hui, pelästyi, että rupes päänsisällä soimaan, että kun ei FedEx-paketti ala kuumaan. Nyt on kyllä hyvä puristusmeeninki käsissä. Heti huomaa, että etusormi. Kattookohan salia, että ikinä sitä henkistä puolta, että jos sä puristat ensin etusormelle, sit sä puristat niinku nimettömään koko ajan, sit sä puristat, no nyt vasta puristat nimettömään, en muista miten nää sormet on, sit sä puristat vielä niinku pikkurillia. Niin joka kerta saatana meininki paranee ja paranee ja grippi on aivan hirviömäinen, kunnon Werewolf-grippi, tietääkö Predator-tekniikka, oikein loistavaa. Minuutti vielä. Sitten ruvetaan nostaa punttiin. Sattuu käsiin. Pakko vähän tauottaa. Ja sitten uudestaan lujaa otetta. Puoleksi minuutiksi vielä. Tämähän meni tosi hyvin tää päivän sotakoronajumppa. Pitäisikö vetää vielä minuutti ylimääräistä? Tuli tosi hyvä koronajumppa. Oikein rivakka ote jaloissa, jos olette huomannut, niin ollaan vedetty tosi lujaa. Sitten taas pikkurilli, etusormi, nimetä, keskisormi. Kaikki sormet, otan ne huomioon, jokainen sormi. Jokainen on oma puhistava entiteettinsä.
Ei mulla ole paljon voimaa näissä käsissä. Mä teen vaan pari. Tää on vaarallista. Yksi on kyllä jämäkän näköinen käsi. Kyllä on grippiä käytetty, tiedättekö. Yksi on kyllä jämäkän näköinen käsi. On tiedättekö grippiä työstetty tässä monta päivää, niin huomaa, että on työtä tehneen näköinen käsi. Ja mitä? Hyvä. Sitten jotain oikein, mutta on kyllä jämäkän näköinen käsi, vittu, näyttää siltä, että töitä on tehty ja saatanasti. Kaksi. On kyllä jämäkän näköinen käsi. Kaksi. Ja pidä kipudimensioon. Varovasti alas ja vielä yhdet. Pystyykö sitä eitä? En ota kerralla. Vielä viimeiset, no niin. Yksi. On kyllä jämäkän näköinen käsi. Huomaa, että on tehty vipudimensio, tiedättekö? Me mentiin kipudimensioon tekemään vipunostoja sivulle, niin se on silloin suomeksi vipudimensioon. Sinne me mentiin. Ja sitten sisään hengitys ja ulos. Ja sitten vielä illan viikko. On me kyllä nyt aika ylpeä meistä. Odota. Oi, kyllä on kovat meiningit ollut tänään, jumalauta. Ja sitten rauhassa alas. Loistavaa! Päästi oikein hyvään kipudimensioon siellä kanssatreenaajien kanssa. Mä menen nyt murjottaa, tai siis editoidaan ensin videota. Niin sit sen jälkeen mä menen murjottaa, kun ei tullut FedExin paketti. Yksi missed call, client cannot be reached. Joten parempi onni huomenna ja se on moro.